Ja, jag brukar, men jag tänker att jag får använda den här idag. Ja, du har ju helt. Ja, jag klöt ihop den. Vad ska du ha? Här under. Så, det här var tillräckligt kort för att inte fastna. Det här kan tingla här nästa.
eräs lyyt näistä repele. Joo, ja tykkää tätä tui muut. Jes. Ja koulun braasen teet ja... Korti varas tunteen ole. Jes, jes. Joo, tänkse. Thank you.
ei ollut muuta, ei ollut enää mitään katsottavaa. 25 metrin säteellä on tutkittu aika perusteellisesti nyt. No, oot vähän ekaa kertaa käynyt. Joo. Kyllä mä en ole niinku jään alle käynyt, mutta kyllä yhtä kylmässä. Jees.